Olipa kerran Nakuankka, joka muutti Pornopeten naapuriin. Yes. Hei naapuri, sinä on sun tupatilasta ja rekko on paskuttu viikon oikein urakalla. Mitä fattua? Saatana diabelia. Siinä on mun sakka ja rekko, ota luu. Mä oon fattua vähän pesä. Hei naapuri, venä sekunti, mä tuun käymään teillä. Morjes. Kiva saat tänne käymään. Sä vois näytää mun semmoista pari tavaraa, mun pitäis leipoo kakkua, kun vieraita tulee. No, mitäs mä nyt tarvitsin? Mitä? No toi ja toi. No toi. No jos mä otan kaikki. Morjes, näkyvileis. Vatsa. Mä oon fattua. Asiaanpiti pitäis vittua tässä vaikka jo aatu. Mä oon fattua! Kähtäjä! Mä oon fattua mä! Ai, mulla oli tämmöstä tupaantujaisia tämmösinä, mitä sä Yes. Mä oon fattua ja paa. Fattua sä mä vai? Kato Rekku, se syö sun paskaasi. Mä oon fattua. Rekku, mennään tehdä vähän lisää sitä, se oli hyvä. Kaunis päivä. Linnut laulaa. Kaikki tekevät pihatöitä tänään. Jopa Aku. Moro naapuri, sä käyt pihahommia tekemässä, et haluais laitella paria. Joo, kato. Anna mun sekin. No toi ja jos sä kiinni. Mitä fattua tää on? Mä oon fattua aatitai. Ei naapuri, sut työkaus jäi, sori. Mä oon fattua. Mä oon fattua ja posasit. Vuoskaisen jallu, nyt runkkaamaan. Pom. Vittu, et näissä lehdissä on linnun paskaa. Oi, sori hei. Jos lähdet leissu vähän pian vitun rukua. Asia fattua ja tuomaa sama. Ajabi wat asal. Naapuri jo asialle tuo jassa. Mitä vittu saatana oma? Kato mun kanssa, et antanut mun viidolla. Nyt saat maistaa tota. Mitä helvettiä? Vittu mä haravaan sun perseesestä paikuttaa, saatana. Kaikki menevät katsomaan Nakun ja Pornopeten tappelua. Siinä oli sanomalehdissä. Kaikki sanomalehden toimittajat tulivat katsomaan sitä. Ja teille suorasta lähetyksessä täällä on vittu paksupää Pete nyt seuraamme tätä tappelua, joka on todella mielenkiintoinen. Tällä hetkellä he ovat valmiusaseen. Muna, 5 Hei! Ahaa, veipäs sun puuspituu runkuu! Saatana! Vittu! Hyvä! Vastaa. Saatana, nyt mä kutsun vittu persnaama! Vatsa. Läks. Kattuuko? Hyvä! Vastatte ja. Oi vittu! Saatana! Oi vittu! Jopa jassa. Oi vittu!
Oi saatana runkota tosta saatana. Vittu on mun ytsäs kyllä turvas. Oi vittu mun perse. Oi saatana. Oi vittu. Pistä. Joo, toimi tosi hyvin, tosi hyvin. No niin, sit ota sitä vähän vettä. Vedä sitä turpaa niin vitusti. Vedä sitä turpaa niin vitusti, se pitäis olla turpaa. Kling! No niin, anta mennä. Mitä vittu? Satanaamaa! Mä kannan, mä teen korkeamaa. Korkeammal. Ui, saatana, tää menee paskis. Mä en mene. Mä aikani täällä kärsin, hevosen näkkileipää järsin. Nyt se paska ohi on riemu juupel mahdoton. Tosta portista juoksen helvetin lujaa, vapaana miehenä pitkin kujaa. Nyt vipinää tennariin, jatkosta lähtee siviiliin.